Energy. Hit music only. Tervetuloa tänne Rennen kesäkahveille. Ollaan täällä Helsingin, mitäs tää on, Takatöölöä, Cafe Regatassa, joka itse asiassa useampaan otteeseen valittu Helsingin parhaaksi kahvilaksi ja varmaan parhaaksi ravintolaksi itse asiassa kertaalleen. Ja mun seurassa täällä tosiaan kesäkahveilla Maija Vilkkumaa, renessanssi-ihminen. Olenko? En taida olla. No, siis en mä saa mitään. Sähän siis sä oot kuitenkin 7. albumia julkaiseva muusikko. Sä oot kirjailija. Niin, no joo. Sä olet televisioviihdyttäjä. Niin, totta, joo. Joo, eli oot sä näytellyt? Mä en osaa ollenkaan näytellä ja musta tuntuu, että oikeastaan niinku kaikki muutkin jutut on vaan sen saman jutun ikään kuin sellaisen itseilmaisun sellaisia lonkeroita, jotka jakautuu eri puolille. No tästä nyt niin kuin mennään näitä sun renessanssitekemisen niin kuin vaiheita, mutta tietysti tämä musiikki päällimmäisenä, uusi sinkku tuli tuossa, eikö tullut viime kuussa jo, Lissu ja mä? Joo, tai oliko se kesäkuun puolella? No siinä vaihteessa. Tai ei kun Jussi vaihteessa, joo. Näin kuitenkin. Mielenkiintoinen siis sillä tavalla mun mielestä vähän niin kuin uutta juttua, kuten sä oot tehnyt bändilevyjä aikaisemmin. Periaatteessa, että ne on ollut ihan bändisoitantaa, niin nyt sitten mennään tämmöinen tuottajatyyppinen albumi. Miksi näin? Miksi Hank Solo? Se oli semmoinen, että mä olin miettinyt itse asiassa jo ennen kuin mä tein ihan ekaa Pitkä ihana leikki -albumia, niin mulla oli mielessä tällainen tapa tehdä niin kuin tämmöinen tuottaja-artisti. Se oli tullut mun mieleen silloin Alanis Morissetten Jagged Little Pillistä, joka oli julkaistu 1995, jota mä olin ihan hirveästi diggaillut, jossa oli sitten Glenn Ballard, semmoinen amerikkalainen legendaarinen tuottaja, huomattavasti Alanista vanhempi silloin. Niin silloin jo pyysin Pave Maijasta itse asiassa tuottamaan tämän levyn ja sille ei silloin niin kuin käynyt se. Niin sitten siitä tuli sitten Janne Lehto, joka soitti meidän bändissä, niin tuotti sen hyvin, hyvin niin kuin hienosti ja menestyksekkäästi, ja se oli hyvä ratkaisu silloin. Mutta sitten alkoi tällainen niin kuin bändiaika, joka oli mulle tietenkin tuttu, kun mulla oli ollut tarharyhmää noin. Mutta sitten mulla oli hirveä tarve niin kuin tehdä jotenkin ihan eri tavalla nyt juttuja kuin aikaisemmin, ja muuttaa se koko työskentelytapa, niin se oli mulle aika itsestäänselvää, että nyt mä otan sitten ikään kuin tämmöisen, niin kuin, että sitten vaan tuottaja ja minä siellä studiossa, nimenomaan tämmöinen ohjelmointi. Lähtönen. Mutta mä en sitten tiennyt yhtään, että kuka voisi olla niin kuin hyvä tuottaja. Ja sitten Asko Kallonen vaan sanoi, että tsekkaapas tämmöinen Henkka. Ja sitten mä kuuntelin Sannin eka levy, josta mä olin muutamia biisejä kuulleen, olin tykännyt. Ja se oli musta ihan fantastinen se levy. Jotenkin tunnistin sen kielen sieltä. Niin sitten me ruvettiin Henkan kanssa tekemään. Pystytkö Maijasta sen takia, että säkin oot tätä dingosukupolvea? Joo, kyllä, nimenomaan. Arvasin. Oot sä itse dingaillut? Totta kai, mä oon siis fanaattinen dingofani. Okei, siistii. Se oli mä nimittäin just nyt tuolla Vain elämää -talossa juttelinkin Pavenkaan niistä kaikista ajoista. Mutta se just nimenomaan siis nimeni on Dingo ja Kerjäläisten valtakunta. Aivan. Ihan mielettömän hyviä levyjä. Siis mä sanoisin, että siinä on kaksi levyä, joilla ei ole yhtään huonoa biisiä. Juuri näin. Joo. Ihan mielettömiä. Ja sitä paitsi niissä mun mielestä myös kuuluu se Pave Maijasen niin kuin jälki, semmoinen tuottajan nerokkuus just siinä, että miten siellä ei ole sellaista silloin aikaa kuitenkin esimerkiksi Yö ja moni muu suomalaiset bändit oli enemmän sitä tavallaan, että siellä oli se heavy kuuluu tosi paljon. Niin tossa oli ikään kuin se semmoinen joku semmoinen new wave, enemmän sitä sellaista niin kuin isoa maailmaa, eikä sitä juttua siellä. Ja nimenomaan siis itse asiassa mä oon Norreksen Lassen kanssa tästä joskus jutellut. Ja kun on vähän ollut semmoisiakin niin kuin rumia puheita joskus, että loppujen lopuksi niin tämä Dingon biisi olisikin kaikki niin kuin vähän Maijasen kynästä lähtöisin. Niin Lasse kyllä vahvisti tämän, että kyllä Dingo oli, niin kuin ne biisit oli olemassa jo, mutta Pave ikään kuin hioi ne sitten siihen timanttiseen muotoonsa. No mutta pois näistä 70-luvulla syntyneiden jutuista. Nuoriso nukat. Nuoriso joutuu googlaamaan. Dingo, siis on joku aavikko koira. Mutta siis Hank Solo tuottajana, hän siis edustaa kuitenkin tämmöistä niin kuin selkeästi nuorempaa sukupolvea. Ja sä oot, miten sä sanoisit, niin kuin, sä oot kuitenkin pitkän linjan vääntäjä. Kyllä, Henkka on mun mielestä, onko se 87 se on musta syntynyt. Eli siis selkeästi 80-luvun puolella mä oon taas 73, että on ikäero ja sit se sukupolviero musta selvästi, se on niin kuin mielenkiintoista, koska kyllä se, niin kuin, mä oon miettinyt sitä kaikkea, että missä kaikessa se näkyy. Se näkyy aika paljon siinä, että kuitenkin sukupolvet kuuntelee aika samantyyppistä musaa teini-ikäisinä, ja se jättää niihin niin kuin jäljet, että just meihin kaikkiin 70-luvun syntyneihin Dingo on jättänyt jotain jälkeen. Heavy,
speed metal, kaikki nuo Anthraxit, Metallicat suomalaisiin, melkein kaikkiin muusikoihin jättänyt jonkun jäljen ja muuhunkin vahvan. Sitten näillä 80-luvun loppupuolella syntyneillä, niillä on tavallaan ihan eri näkökulma. Se on musiikillisesti tosi kiinnostavaa. Mikä se niiden dingo? Selvisikö se sulle tässä? No Henkka on tykännyt semmoisesta niin sellaisesta pomppumetallista, niin kuin Limp Bizkitistä ja Linkin Parkista. Ja mulla oli ihan sillä, että kuka voi tykätä? Niinpä. Mutta noin. Ja sitten sen lisäksi tietenkin niin kuin tavallaan vahvempi suhde niin kuin hip-hoppiin, räppiin ja ylipäätään semmoiseen niin kuin semmoiseen uuteen R&B:hin kuin itsellä. Että itsellä, kyllä mäkin olen kuunnellut R&B:tä, mutta se on enemmän ollut sellaista niin kuin ikään kuin mua itseäni paljon vanhempaa, joka on silloin jo ollut retroa, niin kuin Aretha Franklinia ja tollaisia. Kato. Leppäkerttu. Tämä on todella kesäinen. Kesä on täällä. Kyllä. Eli tätä ei ole feikattu talvella, tätä haastattelua. Leppäkerttu kävelee kädellä. Niin siis tavallaan se R&B, mitä ehkä niin kuin meidän ikäiset ajattelee ja sitten just 87, niin sehän on kaksi eri asiaa. Niin on, niin on. Lähdetään semmoiseen. Joo, se on ihan, siinä on. Ja sitten niiden tavallaan silleen se lapsuus ja teini-ikä on koettu niin kuin 90-luvulla, joka sitten on kuitenkin ollut aika erityyppistä. Totta kai siellä on ollut just grungen perästä tuli ne pomppumetallit ja noi tollaset. Että se on osa, mutta sitten toinen on se tavallaan se ysäripop, josta mä kyllä niin kuin diggailen. Ja sitten se on ollut kans tosi kiva, että toi Lissu ja mä oli semmoinen, että mä tein sen itse niin kuin kokonaan sen biisin ja sitten Henkka tuotti sen. Me ollaan tehty myös muutamia semmoisia biisejä. Me ollaan niin kuin co-writeattu siellä studiossa, että me ollaan sävellettykin se niin kuin keskenämme siellä. Ja ne on sitten sellaisia, että sitten siellä aukeaa ihan eri, että ajaa, että sä menisit niinku tohon suuntaan tässä melodiassa ja sit yhtäkkiä tajuat, että ei kun tämähän on tosi hyvä, mutta mä olisin ikinä itse tehnyt yksin tällaista ratkaisua, niin se on tosi mielenkiintoista. Tekstit on edelleen kuitenkin kaikki sun käsiä tällä tulevallakin. Kyllä, joo. Et siellä on tosiaan nimenomaan, se oli just se, että luovuttaa siitä, että on ollut itse tämmöinen yksinäinen nero kammiossaan. Vaatimattomasti. Niin sitten tavallaan luovuttaa siihen, että päästään joku toisen siihen prosessiin. Sitähän tuo uusi sukupolvi tekee myös. Se on jotenkin niillä verissä. Sitä tapahtuu koko ajan sitä co-writeausta niin kaikkialla. Kyllä. Ja musta se on aina, mä ajattelin, että se on mulle mahdotonta, että kun siinä pitää, niin, kuin, niin mä oon aika hidas. Mun ideat syttyy niin kuin hitaasti, että miten mä pystyn siinä paikan päällä. Tekstejä mä en pystykään tekemään siinä studiossa, että ne mä joudun sitten jotenkin. Mutta siihen melodiaan niin kuin sille jotenkin osallistumaan ja ideoimaan. Ja sitten joku, ne on usein saattaa semmoisia, että tuottaja tekee niinku sen sointukierron ja sitä maailmaa ja sit rupeaa itse niinku vetää siihen päälle. Sekin on tosi erilainen tapa tehdä sitä musaa kuin mihin mä oon tottunut. Mutta se on myös se, joka avaa. Sit se on vähän kuin niinku tuttuun metsään avautuisi joku ihan uusi polku. Että niin, se on ehkä tavallaan tämmönen just niin pitkään bändipohjalta tehneillä monesti semmoinen, että siinä on vähän se auteur-meininkä, niin. Korkeintaan ehkä sen bändin kanssa, mutta että semmoinen nykyään tosiaan sitä ideaa kaivetaan joka suunnasta ja porukkaa vähän niin kuin juoksee, että siellä on joka biisissä on 10 eri kaveria mukana ja näin, että se on ihan eri maailma ja totta kai niin kuin mielenkiintoista aikansa ääntä ehkä jollain tavalla. Joo, ja sitten mä oon aina miettinyt, että se liittyy myös jotenkin siihen nettiaikaan, jossa tavallaan kaikki on niinku materiaalia. Mm. Ja jos tietenkin on näitä kaikki ongelmia, että kenen on alkuperäinen tekijäoikeus ja niin edelleen tultu jatkuvasti, koska tulee yhtäkkiä nuori sukupolvi, jolle siis nimenomaan kaikki. Mm. Otetaan tuolta vaan ja tuolta ja täältä. Ja se on se on mageeta myös, miten ne niinku käyttää esimerkiksi Henkka tekee sellaista, että se niinku sämplää niin kuin melkein mitä vaan, että kun sit mun sukupolvi on opetellut siihen, että sit opetellaan soittaa kaikki soittimia ja opetellaan sointuja, niin se hallitsee kyllä ne myös, mutta sitten se saattaa sämplätä vaikka kissavideota tai torvisoittokuntaa tai jotain, jolloin se sitten tulee siihen sen koskettimistoon ja ei siellä ole enää mitään niin kuin säveliä, vaan siellä vaan ja sitten se tekee niistä sellaista joku kudelman, niin sitten mä tuijotan silleen, että mitä sä niin kuin teet? Sitten se on tosi magea se kudelma. Niin, se tulee ehkä just niinku hip-hopin sample ja siitä kulttuurista ja näin päin pois. No joo, mutta musiikin parissa muutenkin jatkuu puuhastelu myöskin. Siis tietysti nyt sitten isosti julkisoitu Vain elämää rykäys. Oliko ensimmäinen kerta, kun sua pyydettiin tähän? Ei, mua on kyllä siis pyydetty joka kerralla. No miksi nyt? Miksi neljäs kerta toden sanoi? No mä just tänään kirjoitin Facebook-seinälle, niin semmonen siis tollaselle official, ei se ole nimeltä official, mutta sille niin kuin ikään kuin artisti Facebook-seinälle just siitä, kun yhtäkkiä oli kulunut sit sen verran kauan, että pystyi jotenkin näkemään sen, niin siinä oli niin kuin montakin juttua. Mua on, no
kun se ensimmäinen tuli, mä olin ensinnäkin tosi tiiviisti niin kuin tauolle, että ei mua kiinnostanut mikään musiikki. Mä halusin olla jotenkin pois kaikkien näkyviltä. Mutta sitten myös musta tuntui, mä ensin ajattelin, että se on sellainen, että siellä niin kuin bändi soittelee ja sitten sinne mennään ikään kuin jamipohjalta vetää niitä biisejä. Mä ajattelin, että mä en ole mikään ton tyyppinen artisti. Mä en niin kuin ole hyvä semmoisessa, että mä oon laulun tekijä, että mun pitää jotenkin just silleen kammiossa niin miettiä niitä kappaleita. Mutta sitten sit kun toi eteni toi, noi kaudet ja sitten ehkä viime kaudella viimeistään niin tajus, että niihin tosiaan voi suhtautua myös kuin, niin kuin laulun tekijänä. Että tavallaan käyttää sitä sellainen materiaalina, jos tekee niin kuin ihan omia versioita, oma äänisiä. Ja sitten se rupesi tuntua niin kuin tosi kiinnostavalta ajatukselta. Sehän on tavallaan semmoista muusikon homman niin kuin ihan sitä ydintä. Tämä siis hirveästi jakaa niin kuin muusikoita, koko vain elämää. Että on tietynlainen, syntynyt tämmöinen tietynlaisten niin kuin, mutta että on monet muusikot hirveän julkisesti ilmoittaa, että mä en ikinä lähtisi tällaiseen mukaan. Ja tekee siis niin kuin tietynlaisen spektaakkelin siitä, että kuinka he eivät halua osallistua tällaiseen formaattiin. Oletko sä niin kuin törmännyt tähän kenenkään kanssa niin kuin face-to-face-tasolla esimerkiksi? No en mä ole keskustellut. Kyllä mä siis on jutellut ihmisten kanssa, jotka on silleen, että ne missään tapauksessa ei aio mennä siihen. Mutta ei ne täällä face-to-face-keskustelussa ole mitenkään kauhean, ainakaan niin kuin mitenkään silleen vihamielisiä ihmisiä kohtaan, jotka menee siihen. Mä oon sitä mieltä itse, että jos kokee, että ei missään tapauksessa halua mennä siihen, niin tietenkään ei pidäkään. Että tommonen niin kuin vaatii sitä, että että siellä on kivaa, jotta se on niin kuin hyväksi itselle ja hyväksi ohjelmalle ja kivaa katsella ja kaikkea. Että sinne ei voi mennä silleen niin kuin ahistuneena, eikä siinä miksi meniskään. Mä ymmärrän tosi hyvin sen, että joku ei halua mennä sinne. Mulla oli itselläkin pitkään se ja siihen liittyi niin kuin just sen, että mikä se voisi olla se musiikillinen antenne, kun keksin sen, niin se tuntui musta järjettömältä. Sen jälkeen se vähän vielä jännitti mua nyt aika paljon sen ison niin kuin sen huomioarvon takia. Ja se onkin nyt tietysti vielä edessä, että kun sitä katsotaan niin paljon, ainakin jo aikaisemmin katsottu, niin se, että siitä innostuu iltapäivälehdet, niin kuin, että vähän sama kuin, että ikään kuin voit Twitterissä heittää minkä tahansa lauseen yhtäkkiä, jos olet tarpeeksi kiinnostava tyyppi, niin Iltasanomat voi vetää siitä otsikon. Se on vähän niin kuin sama juttu tuossa vain elämässä, että yhtäkkiä siitä onkin niin kuin juttu, joka ei ole susta mitään, niin siitä yhtäkkiä näyttäytyykin oudolta jossain niin kuin lööpissä. Plus, että tietysti niin kuin, säkin niin kuin laulajana, laulutekijänä, niin kaikki tavallaan, mitä sä oot tähän asti tuonut, sun musiikki ja näin, niin sähän itse niin kun olet siitä vastuussa ja loppuun asti ikään kuin toimit semmoisena kuraattorina, mitä tulee ulos. Mutta TV:hän on siinä mielessä aika raaka formaatti, että te olette viikon siellä, just sua näin kuvataan koko päivä ja siitä tulee niin kuin tunnin, puolentoista tunnin jakso, että mitä sieltä aina sitten otetaan mukaan ja miltä ihmiset saadaan näyttämään. Just näin. Siihen on pakko olla se niin kuin luottamus, että ne yrittää saada ihmiset näyttää hyviltä. Tai siis sille, että ne ei ainakaan yritä saada niitä näyttää niin kuin silleen huonommilta kuin, tai sille ärsyttävämmältä kuin mitä ne on. Mutta sehän on semmoinen, että sitten on pakko. Se, niin kuin sanoit, niin se valta ei ole niin kuin itsellä siinä. Mutta se, mikä meillä oli tuolla, niin se meidän niin kuin fiilis oli jotenkin semmoinen niin kuin tosi semmoinen hyvä ja kupliva ja semmoinen niin kuin särmikäs ja semmoinen niin kuin iloinen. Et sen takia tuntuu, että siellä ei ainakaan tuntunut, että olisi ollut sellaisia, niin kuin, mitä mä pelkäsin ehkä etukäteen eniten. Että mitä jos sieltä tulee, että ne kamerat jotenkin, vaikka mä tiesin, että kaikki tyypit on niin kuin superkivoja ja semmoisia niin kuin avoimia ja reippaita. Mutta mitä jos jostain syystä käy niin, että kameroiden läsnäolo aiheuttaa sen, että ihmiset rupeaa jotenkin kyräilee tai kilpailee tai jotain. Niin semmoinenhan on, varmaan näkyy sitten niin kuin tosi TV-ohjelmassa. Ja mä ainakin halusin itse näyttää se, jos mä olisin tosi TV-ohjaaja. mutta tuolla ei siis mun mielestä ainakaan ollut mitään sellaista. Niin vain elämä on ehkä nyt tässä nykyaikaisessa televisio, josta voi olla tosi televisio-ohjelmassa sanoa, niin semmoisia harvoja, joissa ei ole semmoinen jatkuva tarve ikään kuin kaivaa ihmisestä jotain noloa esiin mun mielestä. Et me ollaan taas tultu takaisin semmoiseen niin kuin viihteen tekemisen kulttuuriin, missä halutaan taas nöyryyttää ihmisiä. Jossain vaiheessa tuli se semmoinen piste, ehkä se oli se, kun Olli Lindholm oli Idolsissa haukkumassa pikkutyttöjä pystyy. Ehkä se niin kuin, siinä kulminoitu semmoinen, että nyt tämä ilkeily meni liian pitkälle. Sitten oli muutama vuosi vähän kiltimpää ja nythän mennään taas jotenkin niin kuin kovemmalla kaasulla kuin koskaan aikaisemmin. Niin. Temptation Island ja muut tämmöiset. Se niin kuin voi olla, joo. Jo, mä en tosiaan hirveästi seurannut Temptation Islandia. Siinä on tietenkin just sit se, että noissa on vähän se, että sit jos on
musta tuntuu, että se on myös se premissi, että mistä tavalla on kyse siinä ohjelmassa. Mm. Ja sitten jos siellä on tällaiset, niin kuin, että ihmiset pettääkö ne toisiaan vai ei, niin se on sellainen... Se on premissi, ne on niin iloinen ja positiivinen. Niin omiaan herättää sellaista niin kuin erikoista fiilistä. Tuossa on niin kuin se kiva asia, että siinä ei ole tavallaan sitä vaan, että siinä sitten niin kuin kuunnellaan näitä. Mutta se on ihan selvä, että totta kai ne tulee... Se on niin iso ohjelma, että se tulee herättää varmaan kaikenlaisia reaktioita, että sitä ei voi niin kuin ikään kuin välttää. Sen täytyy ottaa se vastaan, sit, kun siihen lähtee. Sitten mä mietin just, no Asko Kallonen sanoi mulle, että on nyt vielä iloitse kuin vielä voit, koska sit rupeaa ahistamaan, kun se rupeaa tulemaan televisiosta. Mä olin niin iloinen. Sitten mä tiedän, että mä iloitsen kuin vielä voi, mutta nimenomaan että se niin kuin niiden muiden artistien kanssa niin kuin silleen oleminen siellä ja niiden vaikutus... piirissä oleminen oli niin inspiroivaa, että jo se niin kuin riittää sille, että onneksi mä olin siellä, koska tavallaan, että jos mä en olisi päässyt hetkeksi niiden pään sisään, niin tuntuu, että oma mieli olisi köyhempi. No kaikkia näitä itkuja ja muita odotellessa sitten, kun televisiossa nähdään sitten. Sä myöskin rykäsit tuossa yhden kauden hyvät ja huonot uutiset. Minkälainen kokemus se oli? Se ei sitten kuitenkin niin kuin on aivan jo ulkona tästä niin kuin musahommasta, kun sä äsken sanoit, että kaikki sun tekeminen jotenkin musiikkiin liittyen, niin tää oli kuitenkin jotain vähän muuta. Joo, ja siinä mielessä se kirjan kirjoittaminenkaan on ollut silleen liittynyt enää musiikkiin. Se on niin kuin tavallaan ehkä sitä samaa. Itse ilmaisuun. Mä tykkäsin tosi paljon olla siinä hyvissä ja huonoissa uutisissa ja se ryhmähän on ihan mahtava. Se, mikä siinä oli vähän ongelmallista nyt sillä kaudella ehkä varmaan kaikkien mielestä oli se, että kun, se, niin kun meitä oli niin paljon, että se vaihtui niin kuin aina se kokoonpano, niin tuommoisessa panel showssahan se aika paljon perustuu se komiikka siihen, että mitkä on ihmisten, niin kuin, ihmisten niin kuin paikat siinä ryhmässä. Ja sitten kun se on aina eri, niin sitten se tavallaan on vähän silleen sekoittavaa aina. Että se olisi ollut ehkä helpompaa toimia siinä, jos se olisi ollut, niin kuin, jos se olisi vaikka tehnyt ne kaikki, olisi tehnyt kaikki. Niin, se meni vähän niin kuin... Se oli tavallaan se oli iso haaste, mutta kyllä se oli musta silti niin kuin ihan siis tosi hauskaa, mahtava kokemus. Onhan se niin kuin sillain, mennä siihen vaan niin kuin höpisee ja vitsailee ihmisten kanssa, jotka on niin kuin superhauskoja, joita itse diggailee, niin se on tosi kivaa. Tuli tuossa mieleen, itse asiassa luin erästä kirjaa, jossa puhuttiin suomalaisen punk-rockin ja myöskin sit siinä sivuttiin tämmöisiä eläinaktivistia asioita sen historiasta. Mulle tuli mieleen sun kappale, tämä Satumaa-tango. Joo. Joka osui hienosti siihen tiettyyn ajan kuvansa, just siihen 2000, mitä se oli, 99? Joo, 99 se tuli, joo. Joo. Ja just silloin oli tämä tapaus, missä pohjanmaalainen turkistarhaaja ampui näitä muutamia aktivisteja kohti haulikolla. Ja sehän tässä kappaleessakin mainitaan, ammun sua haulikolla. Joo. Se on viittaus tähän. Ja se on mulle aina jäänyt se biisi hirveän hauskasti mieleen, koska muutama näistä ammutuista oli siis mun hyviä ystäviä varsinkin siihen aikaan. Että se on niin, että mä olen aina kokenut, että mä oon vähän niin kuin jotenkin sukua julkikselle, koska se olisi niin laulanut niin kuin ihmisistä, jotka mä niin kuin tunnen. Tämä biisi, Satumaa tango, niin jollain tavalla kyllähän se niin kuin kaikuu tässäkin päivässä. Joo, se on totta. Nyt kun sitä ollaan taas, kun ollaan lähes keikoille, jossa nyt tänä kesänä, kun levy ei ole vielä ulkona, niin vedetään tosi semmoinen ikään kuin, niin kuin hittipotpuri-tyyppinen kattaus, kun on vielä festareita. Ihan muutama uusi biisi, niin siellä totta kai Satumatan, kun tullut varmaan vetää se joka keikalla koko elämäni ajan, niin, niin kyllä se ei tunnu silleen vanhentuneelta. Se on ihan totta. Et se voi olla, musta ylipäätään nyt tässä ajassa on jotain tosi samaa kuin 90-luvun alussa. Ei se enää ehkä sitten, silloin oli se 90-luvun lopussa oli se just tämä eläinaktivismi juttu. Mutta se oli vähän erilainen kuin mikä nykyään on. Tämä tämmöinen aika niin oli. Hirveän polarisoitunut ilmapiiri nykyään. Niin on, joo. Ja musta tuntuu, että nyt on sitä sellaista, se lama-aika niin kuin tuntuu, niin kuin se nimenomaan se semmoinen, että nyt menee niin kuin tosi huonosti ja täytyy leikata ihan mielipuolisesti ja tollain. Niin se on niin kuin semmoinen tietty toivottomuus, niin on niin kuin samantyyppinen. Ja siitä kuitenkin ammensi, vaikka se kertoo enemmän siitä 90-luvun lopusta, niin silti musta tuntuu, että se tavallaan ammensi se mielenmaisema siitä 90-luvun alusta, joka oli aika pimeätä aikaa. Mites nyt, kun on puhuttu paljon näistä kuplista ja tietysti niin kuin varsinkin mediaväkeä ja taiteilijoita laitetaan hirveän hanakasti tähän punavihreeseen kuplaan, niin miten sä niin kuin jo nyt tässä renessanssi-ihmiseksi julistettuna, niin koetko sä, että sä oot menettänyt kosketuksesi Suomen kansaan? Mä mietin, se oli jännä se kuplakeskustelu ylipäätään, kun kaikkihan tietenkin tietää ja tunnistaa sen, että
että ihmisillä on pakko olla kuplia. Mm. Eihän ihminen tuntee kaikki ne tyypit, jotka on sen lähellä, eikä ne pysty tuntemaan koko Suomen kansaa. Mm. Tietyssä mielessä siinä mielessä varmasti on yhtä paljon punavihreässä kuplassa kuin Krista Kosonen tai joku muu, koska Facebook-fiidissä nyt varmaan ei kauhean montaa eri puolueet äänestäjä ole ja niin edelleen. Mutta sitten en mä tiedä, mä jotenkin niinku pidän sitä tärkeänä niinku sillai oman elämän kannalta. Ja musta tuntuu, että mitä vanhemmaksi mä tuun, niin se tärkeämmältä se tuntuu. Että menee eri paikkaan, jos aistii niinku mahdollisimman paljon erilaisia ihmisiä. Se on yksi syy, miksi mun mielestä peruskoulu ja nimenomaan, että ei koulu shoppailtaisi, olisi tärkeää. Että jo lapsena ihmiset näkisi niinku eri, totta kai eri asuinalueet eroaa toisistaan jonkin verran, mutta kuitenkin se, että on tavallaan se on niinku kaikenlaisia ihmisiä, eikä vaan sellaisia niinku sun vanhempien kaltaisten ihmisten lapsia. Niin se on musta jotenkin kiva ja se on mielenkiintoista. Ja sitten kun mä meen vaikka meidän maalle Västilään tai sit mihin tahansa keikalle, nyt mä oon ollut monta vuotta valitettavasti pois keikkalavoilta ja sillä lailla poissa Nivalasta tai muista tollaisista niinku paikoista, mutta nimenomaan se jotenkin muiden paikkojen ja muiden ihmisten jotenkin kuunteleminen. Siinä musta mykistävintä on se, että ihmiset on kuitenkin yllättävän samanlaisia keskenään. Kun sä vaan aikaa kuuntelet ketä tahansa maanviljelijää, vaikka se on ihan erilainen elämä ja arki kuin mulla, niin silti siellä on jotain tosi samaa. Se onkin just jännä. Mä oon tästä asiasta jutellut muutamien just niin kuin tällä hetkellä hirveän aktiivisesti keikkailevien artistien kanssa. Ja se on niin kuin just tästä samasta ollaan puhuttu, että tavallaan tämä tämmöinen kupla, punavihreä kupla, niin kliseinen kuin se onkin, niin se varmasti niin kuin on olemassa nimenomaan semmoisissa niiden taiteilijoiden piireissä, jotka ei ole niin suosittu, että ne pääsisi oikeasti niin keikkailemaan Helsingin ulkopuolelle. Että kun käydään tuolla niin kuin Kehä kolmas ulkopuolella, niin sä aistit sen, että siellä on oikeasti ihmisiä, jotka on vähän eri mieltä asioita. Ja sitten ne on ihan yhtä asiallisia ja fiksuja kuin kuka tahansa muu ketä. Ei tässä niin ole kysymys mistään zombi-invaasiosta. Minä se välillä näyttäytyy, jopa munkin Facebook-fiidillä kyllä, että niin kuin, se on aika hurjaa se teksti välillä molempiin suuntiin. Joo, se on varmaan just toi someraivo niin kuin sit tekee sen, että se niin kuin polarisoi. Ja jostain syystä ihmiset, kyllä on mullekin tuttu, on mäkin hermostunut varmaan jossain niin kuin Facebookissa joskus jostain ihan järjettömästä asiasta. Että se tavallaan se, että miten kiihtyy asioista, jotka ei ole itselleen edes kauhean tärkeitä, on varmaan kaikille niin kuin tuttuu siellä netissä. Ja sehän sitten johtaa, tuntuu, että mä en ymmärrä noita tyyppejä ollenkaan. Mutta sitten kun se on ne tapaat, niin kyllähän sitten on kuitenkin joku sellainen hauska. Musta tuntuu välillä, että on joku sellainen ihme suomalaisuus, jonka sitten tunnistaa, joka on sellainen tietynlainen sellainen niin kuin vino-huumori, joka jollain tavalla on melkein niin kuin kaikkialla sitten kuitenkin. Niin siis onhan siinä nyt niin kuin jotain vinoa huumoria, jos ajatellaan, että kuitenkin Hakkarainenhan sai ihan huikean määrän ääniä, eikä yhtään omasta kotikunnastaan. Ai jaa. Siis se kotipaikkakunnaltaan tarkoitan, se kotikylästään, siis totta kai omalta kummasta kunnastaan, mutta kotikylästään. Okei. Okay. Niin mitenkään nyt, niin kuin, siis tämä ei ole mikään poliittinen kannanotto mihinkään suuntaan, mutta et kyllähän se nyt osoittaa jonkunlaista niin kuin, semmoista, tiedätkö, että kyllä ne pahkasijat on luettu ja sieltä on se sinne tietynlainen huumori omaksuttu tähän. Mutta se, mikä Teuvo Hakkaraisesta, kun mä jossain vauhkosin siitä vähän aikaa jossain, niin kävi ilmi, että se on ollut avaamassa niin kuin jonnekin Tansaniaan vai minne semmoisia niin kuin sahoja. Ja nimenomaan ollut siis siellä sekä niin kuin tekemässä kauppaa, mutta myös tämmöisessä niin kuin kehitysyhteistyössä, että opettanut paikallisille, että miten niitä sahoja käytät. Se on niin kuin tehnyt tällaista hommaa, mitä ei tavallaan sitten kun katsoa sitä niin kuin jota kännissä puhumassa tai muuten vaan silloin puhumassa sellaisia rasistisia juttuja, niin eikin ne niin pystyisi yhdistää siihen, että ihmisistä tulee niin helposti stereotyyppejä, mutta se mikä on musta kiinnostavaa, että ne ei kuitenkaan koskaan kukaan ei oo sitä. Sepä siellä on aina jotain, mutta aha, tossa onkin tollanen piirre, että se on siinä on se elämän rikkaus. Näihin sanoihin on erittäin hyvä lopettaa Maija Vilkkumaan kanssa. Nämä kesäkahvit. Ei muuta hei, kun erittäin mukavaa kesän jatkoa ja tosiaan keikoilla nähdään ja levyä sitten jäädään tuossa syssymällä odottelemaan vesikielellä. No niin, näin on. Kiitos paljon kutsusta. Hit music only. Energy. Hit music only.